Hei, muista! Mulkut. Car Mechanic Simulator 2015. Maseratin rakennus jatkuu. Mutta nyt ollaan siinä vaiheessa, että voitaisiin ruveta puuttailemaan tähän näitä vehkeitä kiinni. Ei kylläkään vielä noita peltejä. Siis otetaan täältä ihan vaan reellisesti pistämällä nämä moottorin osat. Joo, sitä ei ollut. Sieltä löytyy. Tämän pistän taas suhteellisen prima kvaliteettia, että saadaan mahdollisimman iso rahallinen hyöty. Täältä löytyy. Ja tota ei ollut taas. Tota ei pistä batteri. Sitä ostaa ihan oikea kunnon batteri. Brake servo. Hyvä. Tota ei ollut. No muita osia tässä nyt pysty suoraan laittamaan. No. Part shop. Toi piti ottaa ja sitten battery ja alternator taisi olla kans. Battery. ABS module. On kyllä nopea jätkä rälläköimään nää kiinni. Rälläköimään. Pistää kiinni nää ruuvit, pultit. Tota ei saa tonne. Springejä ei saa paikalleen vielä. Mä näkään tänne pistänytkin osia. En muista mihin kohtaan tässä viimeksi jäätiin. Nyt ollenkaan. Ei, se on nostettava. Radiaattori me saadaan sinne paikalle ja tuuletinkin saadaan siihen paikalleen vielä. Se on nostaa taas ylös. Ja kaikki tietää mitä se tarkoittaa. Se tarkoittaa ystävimmin haalareiden katsomista. Hei hei, pitkästä aikaa. Jatketaan kasaamispuolta. Crankshaft löytyy. No nyt se on taas se vedettävä yläpuolelta. Filter. Paa. Se on varmaan toi V8. Mä tuu kattoneeksi taas oli. Ei tuu koskaan kiinnitty huomiota tarpeeksi noihin, että minkä näköinen osa pitäisi olla missäkin vehkeessä. Flywheel ei kelpaa. Fly. Semmonen yksi kappale, kiitos Nam. Paikallensa hän. Clutch plate, niitä on hyvä kasa tuossa ennestään. Pressure plate ei kelpaa. Late. Tommoinen kappale, yksi uusi. Noin. No. No tommonen tarvitaan. Clutch. Ohi meni. Gearbox. Tää ennättää vaihelaatikko on niinku kokonainen. Sitä ei oo niinku, sitä ei pureta tässä. Pienempiin osiin. Starteri löytyy. Yksi kappale oikein nätisti sieltä. Nam. Nyt jos pääsis. No etkö päästä. Springi laittiin sinne tässä välissä. Absorderi. Iskari paikalleen. Ja siinä se pitää olla hattu. Semmonenkin vielä löytyy. Tommonenkin löytyy. Ja tämä puoli on sitten jarrukenkä. Joku onko se jarru? Sitten on se jarrukenkä. Mä en tiedä kummin päin näin itse asiassa on. Viisaammat sanokoot. Jotain puuttuu vielä välistä, koska se ei anna pistää sinne rengasta. Ah, käppi. Nyt ei pistää rengasta kuitenkaan sinne vielä, koska se on. Se on sitten tiellä koko ajan. Drive shaft. Semmonenkin löytyi suoraan hyllystä. Noin. Noin.
Ja. Jos laskee toi alas toi auto taas. Ehkä me jatkamme tätä peräpuolen. Vai sitten tämä on peräpuolihan tässä olikin valmiina. Senhän mä tähän muissakin naputelleeni. Täältä puuttuu vielä tommonen kaveri. Puolella pumppu puuttuu. Tai puuttui. Sekin on pisty paikalleen. Eikä. Upper. Pistää vaan prima kvaliteetti. Ot puuttuu pushing. Tostakin puuttuu pushing. Mitäs nyt oli jäänyt laittamaan? Vaikka mut nyt ollut sitten viime kerralla ei ollut mistä laittaa. Tuolla on pushingi. Täällä pitäisi olla nyt niinku muuten kaikki kotona. Tuolta puuttuu joku. Joku se tuossa renkaasta varmaankin. Toi kaveri paikallensa. Ei saa muuta kuin mennä katsoa hallareita taas. Tänne näin piiloo. Sitten. Hops, nyt meni huono osa. Onko mulla noita yhtään? Ei, piston with Conrad, mä tattin niitä 8. Nää kaikki on liian huonoja. Piston. Näitä 8, nyt korvat kiinni. Ei, pässinpäin, sen meni väärä taas. Noin. Blim blom blom blim, no! Noin ja. No! Hei, jäikö mulla yksi ostamatta? Mitä? Yksi jäi kaupan hyllyllä. Haps. Tommonen löytyi hyvä. Tää on nyt sukkella, kun on nää osa näistä osista valmiina hyllyssä, niin ei tarvitse tuota kaikkea lähteä ostamaan erikseen nopeuttaa hommaa. No. Nyt on kyllä paljon osia liitettäväksi. Noit joutuu ostamaan lisää. Toi ei kelpaa ja nää ei kelpaa. Camshaft ja Fuel Rail. Fuel Rail. Onko se toi? Camshaft. V8 varmaankin. Tuurilla vaan. Kyllä se oli oikee. Se oli oikee. Se oli oikee. Cam Gear. V8 varmaankin. Hetkone, katsotaan nyt. Cam Gear, se on pelkkä Cam Gear. Tollanen, niitä tarvitaan sitten 4. Huh? 2, 3, 4. Sinne vielä viimeinen kaveri paikalleen, Trottle. Melkoinen pönttö, tossa vois niinku tämmönen aromipesän näköinen laite. Jessus sentään. Tuolla saa kuulovaurion aikaa, jos ei mitään muuta. Sitten sytkärit, sytystulpat. Spark. Näitä taas ostetaan paljon, joten korvat kiinni, koska nyt kilisee kauan. Sen verran.
Ei paljon maksa niitä, on sama ostaa tuota iso kasa. Iso kasa. Nyt jos sais kameran, saa silleen parempaa asentoa. Näin. Tänne puolelle kanssa tulpat paikalleen. Pistää lähettipoika hakemaan vähän irtokipinöitä R:ltä. Tuli paha mieleen just nyt. Timing belt. Belt. Mitäs kattonut, että minkä näköinen se piti olla. Se varmaan toi. Yes, it was. No niitä pitää olla kaksi. Toinen, kiitos. Noin. Engine cover, sekin on täydessä hapessa. Ei mitään ongelmaa. Mulle tän auton mä joudun myymään, koska mulla tota... ei oo tallissa tilaa. Middle roller. B-tä pitäis ottaa kaksi ja... ei, kolme, neljä, viis. Idle. Yksi tommonen ja viisi tämmöstä. Yksi, kaksi, kolme, viis. Näinhän. Näitähän saa pulttailla oikein niinku sormet vääränä. Vielä yksi kaveri sinne paikallensa. Noin. Water pump löytyy hyllystä suoraan, mutta kun kiinni vaan. Näin ihanasti. Camshaft pulle, eikö crankshaft pulle. Pull. Toi varmaankin. Nyt saisi se eri, mutta toi. Kyllä. Water. No vate riittää. Olisiko toi nyt ollut oikee? Ei kun toi on väärä. Pullee piti olla eikä... toi. Nyt tuli ensimmäinen vikaostos. Serventine timing belt. Taas pitää ostaa belttejä. Serpe. Serventine timing belt. Kuka sä oot? B. Selvitimme tämän belt BB8, tuo kaveri. Oispa näitä, jaha, A piastaa kans. Itseasiassa onks meillä A hyllyssä? Ei ole. Serventinen belt A tarvitaan myös. Jos oikeesti olisi autojen fiksaaminen näin nopeeta, niin... miten toi tohon tulee? Jaha. Nyt tuli vähän tyhmästi tehtyä toi belt tensioner. Onks täällä toiselle puolelle kans semmonen? Ei, kun se on... täällä on vielä yksi idrero, perkele. Idle. Tommonen ja belt. Tensioner tollanen. Haps. Näin ja... näin ja... air filter. Optional part. Tuossa on tehovehje, niin ottaan se siihen. Se siihen sitten filter. Tollanen. Paikallensa hän. Coveri. Tähän nyt mitään tuunas olisi laittanut muita kuin ton... ton filterin. Kun semmonen sattuu olemaan. Ignition coil. Niitä pitää taas kahdeksan. Ignition. 8, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8. Noin. Tänne puolelle kansi. Noin. Sinne nämä kaverit paikalleen. Ops, meni ohitse. Näin, manifold. Semmonikin löytyy. Suoraan hyllystä. Ei tarvitse lähteä hakemaan sitä. Tällaisen hauskempi, jos tässä olisi sillä, että näitä osia pitäisi, niin kuin, pitäisi käydä oikeasti hakemassa jostain yksitellen. Ja
Näin menisi vähän enemmän aikaa, sitten pitäisi käydä ostaa yhtä osaa aina erikseen. Ehkä se olisi vähän liian tylsää. Tylsää toimintaa. Onko tämä nyt niinku tältä osin kunnossa? Ainakaan keksiä, että nyt suuremmin puuttuisi mitään. Sitten taas oikkaamme hallareita. Muun volkkia takaisin. Mihin se auto hävisi? Täällähän se on. Straalen rengas. Komeet nakit on. On siellä, kun me katsotaan kovin sileet renkaat, mutta oli siellä jotain kuviointia. Ja vielä... Aina oli vaan optionapaa, eli pistetään nämä alkuperäiset renkaat tänne. Ja näitä Maseratin renkaat voi mihinkään muuhun koppiin laittaa kuitenkaan. Onko siinä jo kaikki? Crankshaft bearing, no ei ollut. Ups. Eihän täältä puhutakaan mitään vielä täältä pehkeestä. Mä näin, miten mulla on My Summer Carissa ekalla auton kasauksella laittamatta kiinni, niin sehän lähti moottorin liikenteeseen sieltä hyvin äkkiä. Ei tarvinnut kauhean kauan odotella, että oli osat tiellä. Ups. No etkä voi perhän antaa kurkkaa sinne. Tässäkään tää kaveri. Kamera ei oo kauhean kaveri. Nyt sieltä löytyi paikka sille. Öljypohja. Itse asiassa öljykin puuttuu koneesta vielä. Näistä voi lähteä mihinkään ajeluttaa ennen kuin siinä on pystynyt öljyt paikalle. Näin. Sitten... Herrat ja rouvat haalarit, tulen katsomaan taas teitä. Ja muun valkkia takaisin. Öljyä. Mistäs täällä on öljy? Tossahan se on. Premium Motor Oil. Tässä ei mitään öljyn... mittatikku mun mielestä ole. Nyt saammeko me siirrettyä tämän Dymolle. Jaha. Rear shock absorber cup. Mihinkäs tuolla. Täältä puuttuu vaikka mitä täällä takapuolta vielä. Eikö taas nostaa? Tällä kertaa ei mennäkään katsoa haareita, mennään katsoa kahviautomaattia. Brake fluid. Aha. Se onkin vähän omen. Pure motor oil. Engine coolant. The all lemonade. Tää on vähän kummallisia tuotteita tossa. En aikaisemmin huomannutkaan, että on tommosia hassumman puoleisia. Täällä on paskan näköinen shock absorber iskari. En rupea vaihtamaan sitä kyllä nyt. Pakoputketkin itse asiassa. Tässä ei nyt tullutkaan 100% autoa. Tää puuttuu iskari, mutta mihin hittoon ne pitää pistää kiinni, kun etelä on... Tuolta puuttuu sit joku kuitenkin. Mikä tähän tulee? Mitäs ihmettä? Tuossa niinku näkyy, että siitä puuttuu jotain, mutta tota... Näin tässä sit kävi, että pitää tää rengas ottaa pois. Näkee vähän paremmin, että... Tonne väliin menee jotakin, mutta mikä... Mikä tonne menee? Tää toisella puolella on. Pidäpä taas asettua jonkin kohtaan. No ei, vittu! Sieltähän puuttuu selkeästi joku kaveri. Sieltä puuttuu tommonen. Miksi tää ei anna mulle vaihtoehtoa laittaa tänne semmoista?
Tähän pitäisi tulla se yksi osa, mutta ei se sano, että tuo on toi. Niissä on noi. Tämä puuttuu, tämä varsi tää toisen puolta, mutta se on... Tämä on kummallista. Rare suspension arm A. Onko tämä bugi vai mikä, mutta sehän on pistää tänne tätä suspension armia paikalle. Hyvänen aika sentään. Otetaan tämäkin rengas irti täältä ja... No vitsat! Kamera on kyllä paskapylly. Taisi on vielä pois. Taisi kerro mitä pitää ottaa. Tää ottaa kiinni johonkin. Tää on saat pois, mut... Well, this is something new. Tuonhan pitäis tulla tohon noin. Onko tässä pelissä nyt bugi? Koska se ei aina laittaa tonne tota. Pitääks se ei kerro mitä pitää purkaa, että ton saa pois. No. Suspension arm, nyt sen saa pois tosta. Oliko se toi, mitä mulla piti? Sitä kameran kanssa. Ei se ollut toi, kun se oli toi alempi. Miten mä oon saanut ton paikalleen tonne, jos se me... Ah, pitää ottaa varmaan toi... Purkaa täältä puolta toi cap. Nyt se lähtis pois siitä. Katsokaas vaan, täällä on kyllä bugi. Sehän tätä B-tä laittaa tänne ollenkaan. Vai olenko mä nyt jotakin ymmärtänyt väärin? Kyllä tämän pitäisi mennä tänne... Olla mahdollista laittaa tänne, jos ei tota... Jaa. No niin, selvittelin. Mutta puuttuu täältä tää... Rupert Bushing tuolta välistä. Sen takia se ei antanut laittaa sitä, mutta kun se ei... Oikein kertonut, että se puuttuu sieltä välistä. Niin meni siinä sit... Siinä meni sit pieleen. Pitäis mennä springin mieluummin. Mut tulipahan samalla vaihtuu sitten noin pari huonompaakin osaa tuolta pois jo. Mut siitä se varmaan tuli kiinni. Että se ei mennyt paikalleensa. Mä aloin jo epäillä, että tässä on joku bugi. Kun ei mennyt millään, mutta tota, siitähän se oli kiinni, että siellä puuttui yksi tuiki tärkeä osa matkalta. Joudun purkaa tässä vähän enemmän tästä pois, että sain vähän selviteltä, että mistä sitossa se... Oi, oi. Se oli huono. Rear drive axle. Rear. Vaikea sana. Nyt taas katsoa, kumpi se noista oli, mutta ostaa molemmat. Ei kumpi kaulu näköjään noista. Perkele. Olipas. Sitten saadaan nakki takaisin paikalleen. Noin, ja toiselle puolelle kanssa nakki paikalleen. Saataisiko me nyt tämä Dynol? Noin. Käydäs kattoo millaiset heposvoimat saadaan. Neljä, seitsemän, yhdeksän.
Näitä pitäisi sitten taas ostaa, laittaa nää semmoisiin arvoihin, että sieltä löytyy proper ratio. Uusi pyöritys. Mukavasti tuli heppoja. Sitten oikeastaan ei olekaan muuta jäljellä kuin peltien paikalleen pisto. Päähän pisto. No, puskuri puuttuu. Se ei nyt ollut kyllä. No, se saa mennä nyt vähän vajakuntoisena, koska... Ei. Tuota. Ehkä mä joudun sittenkin ostamaan näitä osia tänne lisää, koska... No, mutta vähän silleen, että... Jos ei nyt ihan saa... Voi hitsi. On niin lähellä, että... Katso toi... Missä se nyt oli se työkonepaja tossa? Tota voi ainakin korjata. Onks muita? Tota voi korjata. Koska ne on nyt sataseen asti peräti, niin... Kyllä. Puskuri mut taas puuttuu kokonaan. Joo, sitä ei ole. Se joutuu ostaa joka tapauksessa. Eikä ovees. Mä laitan tänne jonkun... mikä ei ollut 100%. Se on joku lamppu. Ei kun... Tosta. Maserati headlight. Left. Niinku right head. Sanat meni sekasi. Korja tässä vielä. Noin. Saadaan 100% kaveri sinnekin. Jep. Ja sit puuttuu vasen ovi ja puskuri. Body part shop. Maserati. Tuo puuttuu ja vasen ovi. Tuo puuttuu. Nyt jos en ihan väärin osiani ostanut. Mitäs se sanoo? Parskon 98, että joku jää nyt sit puuttumaan. Niin exhaust pipe, no jos voinut pistää 100 prosaseksi, mutta tota, en lähde purkamaan enää. 11 tonnia tulisi bonussa siitä. Minä taidan myydä sen pois ja tota, sitten ruvetaan miettimään seuraavia töitä. Kyllähän tämmöisellä kelpaisi ajalla. Oikein mukavasti voisi tämmöistä. Peili on vähän suttunen, mutta tota... Mut muuten kyllä kelpaisi meikäläiselle. Ovea ei välttämättä saa kiinni silloin, kun täällä on sisällä, mutta... Semmoista. Ensi kerralla jotain muuta tai sitä samaa. Hei.